Joko. Tervetuloa joulukuusikauppa.fiin koulutusvideo. Jakso numero 1 käsittelee pussituskoneen verkon vaihto, tai oikeastaan lisäys, koska se on loppu. Otetaan täältä päästä kiinni, käännetään vastapäivään, niin lukitus aukeaa. Vedetään tötsä pois maahan noin päin. Sitten haetaan verkko, mikä on toivottavasti edelleen siistinä laattana eikä sekaisin. Ja se aukeaa näin tuolta välistä. Kädet on hyvä laittaa tonne. Tossa on toi nuoli. Niin nuolet itsestä poispäin. Ja sitten pujotetaan se tohon töttöröön. Tän nimi on nyt töttörö. Se on siinä. Ja takas paikkaan. Katsotaan kohdilleen ja käännetään lukkoon. Se on siinä ja se on tosta näkee hyvin. Sitten täällä on sauma tässä keskellä, mistä tää revitään tää suojapussi kautta säilytyspussi auki. Teipit lähtee ihan, ei kannata puukolla mennä sohrimaan, niin pysyy verkko ehjänä. Se on siinä. Se lähtee pujottamalla pois. Roskat jätesäkkiin. Ja sit täältä löytyy semmonen teipin pätkä tossa noin. Tämä teippi on nyt se verkon reuna. Kaivetaan se esille. Ja se täältä pannan alta. Ja vedetään koko matkaa se verkko täältä pannan alta. Sitten muistetaan, kun sitä vedetään tästä nyt, niin tää voi ruuhkautua. Se kerää tänne. Se menee 2 kerroin, 5 kerroin. Pidetään tää koko aika puhtaana. Pannan alla on koko ajan vain 1 kerros verkkoa. Muuta kuin myyntiä.